Haa, mahtuuko siihen? Hei muuten mä tota noin, niin tähän mahtuu kyllä joo. Katos! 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 Mulle on oma. No niin, nyt siihen spavenus joku. Tämmönen koosla. No niin. Oi oi, no niin, nyt on hirveellä rallia. Kuka on eka seuraavalla level changeillä? Ei vittu. Challenge accepted. Ramia johdus. Eli vähän sapudora Hendin kisaa. Mulla onkin nainen kyydissä. Oi vittu. Moraalinen boosteri. Minun naisenkin. Nyt mä kostan sen. Toi on muuten täysin flippenille sopiva auto. Ai miten niin? Se on musta ja tota noin, niin siihen mahtuu paljon kaikkea. Muutta auto. Joo, jos teidän määrät puhuu. Malakaa. Malakaa myös. Mä tarvitsen olla jumis. Serveri jumitti. Jatkuu, joo, serveri jumitti hetken aikaa. Aa. Se tulee State of Decay mieleen. Aika lailla. Me ilmeisesti tykätään tämmöisestä post-apokalyptisesta meiningistä. Joo. Joo, kyllä se on kiehtoa. Kun on autoja vielä mukana, niin... Niin. Tarvitsiko tähän jotain, että tää portti aukeis? Mäkin tapoin itteni. Niin. Voi shit. Siinä on muuten luoteja siis. Joo. Haa, pääsimme sisälle. Jaha, mä teleportasin. Tätä saa helvettiä. I'll keep a lookout while you poke around inside. Täällä on joku johtotehtävä. Makaa ihan törkeästi. Hetkinen. Siinä ei niinku virtapiuha riitä, on. Joo. Hei, nää pitäis vaihtaa nää kaksi piuhaa keskenään. Tää on pidempi tää piuha. Aa. Tai sitten ne pitää molemmat piuhat laittaa niinku näihin, koska tää on varmaan tohon hissi. Hetkinen. Vai mitenkä? Täällä on vihreä valo hississä. Kyllä mä menen kattoo, onko se avennus se ovi sieltä. Ok. Täällä on kombine hunteri. Niitä on useita. Mitäs ne on? Ne on niitä, jotka meinas tappaa Alyksin siinä alussa. Alyksi on hienosti tossa baaritiskin sisällä. Oh shit! Oh. Niitä on kaksi. Hyvä pojat. Thank you.
tätä voi itse. No, se on näkin se Hunterinkin taas. Noni. Granaatilla heitä voitti, niin sitten. Täällä on lisää Hunterita toisessa talossa. Sitten se ovi. Ilmeisesti sille tarvii jotain tehdä vielä. Joo. Eikä ne ole piuhat vaan saada jotenkin oikein kytkin. Vahva ehkä. Menee tähän taloon se toi piuha. Joo. Okei, nyt täällä yksi tekee jotain täällä. Well, let's give it a try. Niinku tää just näytti siltä, että... Haa! White Forest, do you read? Juoni jatkuu. White Forest, do you read? This is White Forest. Identify yourself. This is Alex. Alex Vance? Where are you? I expected you hours ago. Well, we had a bit of a setback. Don't you understand the gravity of the situation? The survival of Earth depends on the data you get. Yes, I know. But the Combine, they're heading your way. What? What's that? What? You're heading our way? Well, I should hope so. No, not what? Us. What was that? The Combine. You You're have breaking to get up, Alex. What? What? Crap. Toi se klassi, niin kuin en ole kuullut enempää. Joo. Siinä vilahti joku... Joku... Advisory. Epäilyttävä alienitus. Joo, no niin. Yes. Track race jatkuu. No niin, 3, 2, 1. Go, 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 go. Lagittaa. Ah. Joo, mäkin jumissa. Mä en päätä, mitä, miksi tää ei niinku liiku. No niin, nyt. Mennäs. No niin. No niin. Hey, I know that peak. You can see it from White Forest. Lyppeni mukana. Yes. Tähän mahtuu mut useampi tähän pakettiin. Joo. Tää on kombinen helikopteri, mikä on tipahtanut. Eiku advisor pod. Advisor body. Täällä on alieni jossain lähellä. Mikä ihme alieni? What? Nyt me nähdään jotain.
Kaikki on hyvin saturoitu. Joo. Jännää. Spookia. I think we found our advisor. Game advisor. The board said we should kill them before they hatch. Joo. Onko se tuolla sisällä? Joo. What do you say, Gordon? Shall we pull the plug? Ei, mistä tapeta vielä? On nää miltä se näyttää. Maybe we can get this open. Ei. Joo, okei. Okay. Avaa. Mihinkään toi pitäis? Mitä mä teen? Sä rikoit se. Oh shit. Se on advisory. Käsijärki tässä nyt oli aluksi. Starship Troopers hetki. Kenet syö? Jep. Brain bug. Joo. Okei, kuka seuraavaksi? No niin, se otti henkisen älykkyyden, kuka tuossa oli. Okei. No niin, nyt mennään. Terve tuolla. Iso penis tulee sieltä. Kukas se oli? Mutta ei me sille pitää just. Shoot it! Hurt, did you see it? I can only imagine what it would have done if... Uh-oh. Autonomous units subsumed. Sounds like it called its friends. No niin. Hieno homma aluksi. Kiitos tästä. Tää tulee kombine. Oh shit! Mulla jostain syystä lähti. Aa, hunteri. Tähtäin pois. Ai mikä lähti? Tähtäin, ammun ilman tähtäimiä. Aa, okei. Helikopteri. Mitä sen kombainvaunuun ei pääse? Joo, laskeutuu punaisen ladon viereen. Ah, se ampuu. Ei kellään oo sinkoja. No, ei, kyllä hiilejä.
Mulla on 20, mulla on... Väistykää. Oi vittu! Ai. Onko missään sinko? Mennä vaan sisällä. Sinkoja. Etitään. Sinkolla. Kolme meidän sinne. Täällä löytys. Vai meidän pitäis varmaan ajaa vaan? Niin ja mahdollista. Vähän huonosti parkkeerattu ehkä. Joo, aja päin vaan. Aja päin vaan. Auto. Tää on ainoa auto, mihin aluksi suostuu. Noni, olisiko nyt? Mä oon kuollut. Go. Mitä vittu? Miten se ottaa pekki? Zombit tappu. On 3 HP. 8. No ärsyttäviä nää tynnyrit kun jää tohon. Tiputtelee miinoja. Fuck. Ouch. Spread the word. Okei, nyt pitää... Jonkun pitää ottaa. Mä otan ton track. Ota. Jatka sä sillä vaan. Aa, mä jäin tänne alkuun. Minkään vaan. Päästiin jonnekin. No niin. Jaha. Mahtuuko kyytiin? Ja vaan sitten täysiä. Aa, sun on tollanen. Olisiko mun auto pitänyt ottaa? Joo, kyllä toikin toi menettelee. Tulli auto. Rässäsin sen. Täällä oli vähän barnakleja tiellä. Tuota no niin. Juu. Päätin sitten nostaa ylös autosta. Mm.
Mulla on 15 HP:ta. Mä pysyttelen tässä, niin tota... Aja vaan eteenpäin. Itse asiassa, jatka sä Rami tästä, niin tota... Okei. Mä kuolen tohon. Kopterin sulla on enemmän HP:ta. Niin tää on tää yksi kivääri per kaksi miestä ajatus. Se on räjähtämis. Okei, jos sinä ottaa gravity gunia, niin sit se räjähtää. Oh, snap. Missä on sinkoja? Gravitykan laittaa tosi miina ja ampua sitä po... Se vois muuten toimia jopa. Mulla on valitettavasti ei gravitykania nyt. Tai sitten ammutaan näitä miinoja sen niinku takaisin. Jep. Se niitä on vähän hankala pitää laskea, että miten ne sitten tätä jää. Mitos oli joo, se toimii kyllä. Cover me while I reload. Tää niitä vielä enemmän. Mitä tulee? Pitikin vielä sanoa. Mitä näitä on? Oks. Paljonkohan sille niitä miinoja oikein mahtuu tonne? Niin paljon kuin juoni tarvitsee. Leffalogiikka. Jep. Kohta se menee. Ja,
kuolin. Joo, mä kuolin. Fuck. Oh God. Ihan vähän vielä. Oliko sinä saa tuota medpackia? Tuo meni ohi. Mut se väistelee aika hyvin. Mulla on ammukset loppu. Ei, meni ohi. Fuck. Noni. Yes. Fuck you. Niin. Se oli melkoinen työvoitto. Onko hiilejä kyllä? Aluksilla. Uhuh. Täällä on kans yks. Mulla on vähän. Boy, are we glad to see you guys. That was amazing. Ups, käytiin. The way you threw their minds right back at them. I could sure use a drink. Take this med kit. Who's with me? We need to get back on the road. Have a med kit. Our engine shot to hell. I don't suppose you got any tools for working on cars. Tools? Got a whole shop over here. Come on, we'll get you set up. Over here. Nää on vähän väsyneitä nää. Combine a lot of credit though. They're tough competitors. A real class act. Shut up. Kidding. We'll be back on the road in no time. Well, that could be a problem. You hear that auto gun going off out there? We normally run supplies out of the White Forest base, but a few days ago the combine cut off access. Hmm. What do you think, Gordon? Maybe while I'm getting the car fixed up, you can see about clearing up that roadblock. All the fresh zombies coming out of City 17 had kept them pinned down. It's just a matter of time till the troops start pushing this way. If you think you're up to it, we'll let you out there. He's always up for it. Right. No, on vähän työtä tuon auton kanssa. We got a trap door up here where I can let you over to the other side. Joo. That way you'll get to see the gun before it sees you. Pääseekö tästä eteenpäin? Täältä no. Pääsee. Joo. Hyvä.
Täällä on zombeja. Kuuluu ainakin semmonen ulina. Pitäällä. Toi auto, auto uppoo. Joo. Palavia zombeja. Tuolla on snipuja. Siellä on niitä snipereita. Palavia zombeja ja snipereita. Tehdään seuraavaksi. Tykkitorneja tietysti. Tässä oli granuja. Tykkitorni. Ouch. Granaatteja vaan sinne päin. Heittäkää granaateilla se. Saadas. Henksillä on rynnäkkökilpi. Combine. Sisällä. Nyt mulla on gravity gun. Okei, täältä pääsee. Ainakin tonne sivuun. Rokaa sniperit. Täältä pääsee, tässä on tommonen aukko tässä autossa. Haa. Takaa luukusta vaan sisään. Jaha. Ota mä ikkeen. Tää on vähän mielenkiintoinen. Jep. My leg! Voimaa, kun tulee lagaa vähän tässä. Tää on hirveen hyvässä kunnossa. Ai, mä kuolin. Lisää kombineja tulee. Vittu. So well. Se on hyvä, että yksi jää vähän taaimas. Joo, mä oon menossa ensin. Mä oon menossa tosta tästä läpi. No vasta autosta, sä pääs sitä autosta eteenpäin, Ronu. Joo. Tossa vaan noi snipput, niin... En päässyt. Piti olla, tossa pitäis olla tosi nopea.
Siinä on autossa muuten henksi vasemmalla puolella. Niinku ei olekaan. Jumpille. Joo. Millä taktiikalla te menitte tästä ympäri? Nopeesti vai? Ihan vaan menin kyykyssä vaan. Ne ampuu mut. Joo, mä se pitää jotenkin mäkin kyykyssä niinku valin tossa äsken, mut. Aa. Se pääsin kyykyssä. Okei, mä oon teidän luona. Noniin. Sitten mä menen katollekin. Täältä saa granaatteja. Out, sisällä on kombine. Tää on vähän samalla niinku silloin joskus. Yes. Tähän tapahtuu, kun painetaan punaista napista. Ai jaa. Se vaan menee pois päältä. Tää oli ihan hauska osio. Hauska osio, joo. Sitten. Kai meidän pitäisi jotain tuhoja tehdä. Miten tätä pääsee pois? Mä sanoisin, että tää taitaa olla se. Heitän granaati. Toimi. No niin. Ai, jostain. Kompina vai? Tuli zombi sille sopii. Haa. Auto on korjattu. Not only did they help me fix the car, they threw in a bonus. Special this week only. It's like an onboard radar for you guys. Picks up little beacon jobbers like this one here. Tutka. Hidden a bunch of these things out there in the field to signal emergency stashes. Se on vähän semmos niinku eridinä. When you see your dashboard light up, you're gonna want to stop and investigate. I'll fill you in on the road, Gordon. Thanks again, you guys. Ai, vähän muuten päälle siniseen pakuun. Täällä on hei, meillä on meille toinen auto. Joo, mä voisin tulla kanssa siihen. Pääseekö tähän kaksi? Juu. Yes. Yeah.
radar's going off, Gordon. Tässä on jotain tutkan mukaan. Stop the car, Gordon. Alex haluaa tutkia. According to the radar, it looks like there's a supply cache here. Supply cache. Joo, kyllä. It must be this van. Löyty. Nice. Jos tämä ampuu ton räjähtävän tynnyri. Niin, jos tää ampuu ton. Nyt pitäis. Yes. I guess you cleared up that little problem. Gravity gunilla vaan saa sieltä sitten. Ammuksia siitä. Siinä taisi olla kaikki. Tutkaa taas. Yes. I'll keep watch out here if you want to look inside for the cat. Täällä on. Se saadaan RP-ketkin. I bet that stuff wasn't worth the trouble. Let's go. Okei, tässä joku putsle. Tuon kytkimet ylhäällä. Tuu Nikola tähän keskelle. Ei! Sä et liiskaantunut. Ei se enää tässä pelissä. Joo, oli ehkä halpaa ykkösen juttuja sitten. Nee. Jonkun pitää pompata tonne. Joo. Ylös, silleen. Ei sitä kahta. Aika muista. Okei vaan. Täältä saa granaatteja, eli pitääkään olla granaatella sitten tähän jotain. Joo, pitää. Tänne pistettiin granaatteja alle ja... Aa, totta! Kato, tossa on tämmönen... Mä heitän granaatin tohon alle. Tää on niin huono idea. Noni. Ouch. Kyllä. Okei, vähän eri kulmassa. Siinä ei liittyä. Varo. Okei, mä heidän uudestaan. Heidän kaks sinne. Oi vittu! En edes mene sinne. Aha. Mitä tää on? Hei, no miina. Se pitää sitä tietystä hiteistä kulmasta tää. Miina niin. Menee liian alas. Ei, miina ei toimi. Okei, tästä. Niinku tästä kulmasta tää heittää. Okei, menkää joku siihen. Noni. Yh, jotenkin. Tämä ikkas. Tadaa. Kas niin. Tää oli niin Half-Lifen
fysiikkaputselle kuin olla ja voi. Jep. Rocket launcher. Alkaa aika loppua, pitäis Death Strandingia peluttaa seuraavaksi. Jos päästäis aika nopeasti tonne seuraavaan tasovaihtoon. Joo. Gordon, wait! Joo, jos päästäis läpitte, niin sitten vois sitä... Joo, tää on aika lopussa. State of Decayta pelata. Niin, tai jotain muuta.